Maanpuolustukselliset terveiset tältä Intistä. Olen alikärsnantti Liimatainen ja olen suorittamassa varusmiespalvelusta Paralan Nummella panssariprikaatissa. Olette varmaan kuulleet sukulaisilta ja kavereilta paljon juttuja, millaista Intissä on. Lähdetään hieman katsomaan, mitä nykypäivän varusmiespalvelus pitää sisällään. Puolustusvoimat kehitti merkittävästi koulutusta 2020-luvun alussa tuoden monia uudistuksia käytäntöön. Nykyinen varusmiespalvelus jakaantuu 4-6 viikon mittaiseen koulutusjaksoon. Alokas jakso käynnistää palveluksen ja sen tavoitteena on opettaa sotilaan perustaidot. Eli käytännössä opitaan ampumaan rynnäkkökiväärillä, majoittumaan maastossa ja toimimaan tilanteen mukaisesti taisteluvarustuksessa. Lisäksi aloitetaan kunnon kohottaminen sekä sopeutuminen reippaaseen sotilaselämään. Jakson painopiste on aluksi kasarmikoulutuksessa, mutta se sisältää myös harjoittelua maastossa ja ampumaradalla. Koulutushaarajaksolla kehitetään yksilötaitojen lisäksi ryhmätason yhteistoimintaa. Tässä vaiheessa opitaan omaan koulutushaaraan kuuluvia yksittäisen sotilaan perustaitoja sekä käsittelemään koulutushaaran ryhmäkohtaisia välineitä. Esimerkiksi viestivälineet sekä erilaiset johtamis- ja asejärjestelmät tulevat tutuiksi. Koulutushaaran lopulla valitaan johtajakoulutukseen lähtevät ja miehistöön jääville tarkempi palvelustehtävä. Erikoiskoulutusjakson aikana toiminta keskittyy oman puolustushaaran, aselajin ja koulutushaaran sodanajan taitojen oppimiseen osana ryhmää. Koulutus sisältää enemmän maastoharjoituksia. Samaan aikaan johtajakoulutuksen valitut aloittavat aliupseerikurssin, jossa he saavat muun muassa johtamis- ja koulutustaidon opetusta. Aliupseerikurssin puolivälissä valitaan reserviupseerikurssille lähtijät. Joukkokoulutusjaksolla toimitaan sodanajan kokoonpanossa ja harjoitellaan joukon poikkeusolojen tehtäviä. Koulutuksen painopiste on ampuma- ja taisteluharjoituksissa, joissa joukon koulutustaso myös mitataan. Peruskasarmikoulutuspäivä alkaa aamutoimilla ja aamupalalla. Varsinainen koulutus voi alkaa tuvassa varusmiesjohtajan johtamalla verkko-opetuksella tai luokassa henkilökunnan pitämällä tietoiskulla. Tämän jälkeen siirrytään harjoittelemaan taitoja simulaattoreille, kasarmin lähimaastoon tai vaikka ampumaradalle. Päivällisen jälkeen alkaa vapaa-aika. Kun perustaidot on opetettu kasarmikoulutuksessa, siirrytään asioita harjoittelemaan maastoharjoituksiin, joiden yhteydessä majoitutaan yleensä telttamajoituksessa ja ruokaillaan maastomuonituksilla. Maastoharjoituksissa varusmies pääsee testaamaan omaa henkistä ja fyysistä kestävyyttä, eli kokonaisvaltaista toimintakykyä. Päivät ovat yleensä pitkiä ja toiminnan täyteisiä. Varuskunnassa on paljon vapaa-aikaa ja varusmiesten jaksamista tukevia paikkoja ja aktiviteetteja. Sieltä löytyy esimerkiksi sotilaskoti sekä liikuntapaikkoja. Varusmiestoimikunnat järjestävät vapaa-ajan toimintaa. Varuskunnista löytyvät terveysasema sekä sosiaalikuraattori ja sotilaspappi, jotka tukevat tarpeen mukaan. Palveluksessa jaksamiseen auttavat omat tupakaverit ja yhteishenki, jonka rakentamiseen osallistuu kaikki. Epäasiallista käytöstä ei puolustusvoimissa hyväksytä. Koulutus ja palvelus toteutetaan nousujohteisesti, joten kunto ja henkinen jaksaminen kehittyy tasaisesti palveluksen aikana. Tämän ansiosta kaikki pystyvät varmasti suorittamaan intin hyvällä asenteella ja lujalla tahdolla.